Pikkuhiljaa. Aika on nyt, että saa sen etäisyyden semmoisesta, että voit mennä se iholle kiinni. Mä ihan kautta. Joo. Kärille. Ja nyt ota se luo. Hyvä. Kauas. Käännät sitä, jos sä pörrää, niin käännät sen tänne. Laturilla sen. Hyvä. Noin. Se pörrää kun sitä silittääkin. Se on semmonen niinku tyypillinen. Kokeilkaa laittaa maahan. Siinä hyvä pitkä rauha. Hieno. Hieno poikaa. Mun mielestä niin kaikille molosityyppisille koirille on tärkeää se, että me opetetaan rauhaa. Suursnautserit, no niiden kanssa aika paljon puhunut, niin hyvin moni suursnautseri on rakennettu ihan kokeisiin silleen, että ne pattaa. Kelle se nyt pörisee? Opealla. Reino Keherää. Aina. Hyvä. Se on hyvä. Ihan rauhallisesti nätisti otat sen auki siitä. Irti. Sit sä käännät sitä 2-3 kierrosta sitä hihaa vähän eteenpäin, et sampalo on vähän perään. Maa. Se on ihan hyvä, se on ihan hyvä. Sitten menet sinne, että otat koiran viereen ja ihan istu. Oot tarkkana, että se ei rantakauniilta pure. Aika liki on. Joo. Katsotaan. No, saadaan sit videomateriaalia. Sanot vaan. Hauskat kotivideot. Se mitään, jos vähän irti voi. Oot tarkkana. Sitten vaan vaadit. Hyvä. Samalla lailla kokeilet vielä kerran. Kato, että se koira ihan istuu samalla. Siis niinku patoa. Kerran pakottaa. Tili heti sit kun se tulee. Hyvä! Auta, että tuli kovaa. Kato tulee niinku keskitty ja pato. Sitten otat sen luokittaa ja kanavaa. Hieno poika. Ota sitten rivastetaan. Se koira on vähän väliin. Se on kaikki ilmastua, se on ohjaaja kun alla. Sampo pitää hitaalla siitä, että ohjaaja on alla. Pidä kiinni hiasta. Sitten koira maahan. Maa. Sitten Sampo pois. Rauhoittuu paljon paremmin kuin äsken. Ja tos on sulle myös hallintaan jumalattoman työkalu. Ja sitten jos sä katot, miten se, jos sulla on vaikeuksia kohdissa. No nythän se lävähti sit. Niin. Ei kato kerkeä, kerkeäks tulla sen. Ei, ja se koiran mieli on silloin niin tavallaan, niin, se ei ole sekaisin se koira. Niin se on, siis se vaan odottaa, että vittu Niin. koskaan. Nyt että ihan sillä lailla, että samanlaisesta tilanteesta kertaalleen otatte ihan vietin vaihdon. Ja samalla lailla hyvä kanavointi maahan. Kun kanavoitte hyvin, niin siitä pois. Lyhyet virset.
irti. Eli se ensin padotaan hetki, sit se käynnistetään. Kyllä. Ja aina patomisen kautta kaikki käynnistetään. Niin. Voidaanko se tehdä sillä lailla, että eli se katsoo minun se koira ja sit käynnistetään. Eikä vaadita mitään seuraamista. Voi se katsoa sinun. Lähet hakemaan ihan vaan tarkkana. Aina vaan. Maalimies. Siitä Samppa sanoo, kun se panoo hyvin, niin siitä auttaa. Hienoa. Nyt. Se menee turpa kiinni. Se ei pysty siihen, nyt se lähettää sen verran paljon. Sä huomaat sen koiran helityksen. Niin mä odotin siihen iskuun. Kumpi tässä niinku, lähdeks mä itä käsistä? No niin. Mä hallitaan. Eli sä käskytät sitä sitten. Sä lähetät sen sit kun se tuijottaa mua ja vähän menee suu kiinni, niin sitten siinä vaiheessa annat luvan kiinni. Rivasta kiinni, ohjaa tiukkaa liinaa. Alle. Ja alle. Alle. Joo, sama Anni. Anni niin harjoituksia sisällä ja ihmettelemään, että mitä se maailmasta näkee. Sitten teet sitä kiinni, että se rauhoittuu. Huippa jännittävää. Mä henki äsken saukkaa. Olet sen kantaa autoa ja niitä onko se haluaa pitää, niin niitä on se saa pitää. Tiedä. Tällä.